Yksisarviset ovat päässeet tähän mukaan. Heidän viisautensa. Ja sitten tähän saa lapset piirtää. Tässä on tämän päivän yhden lapsen piirroksia. Tuossa on yhden toisen päivän piirroksia. Tässä on erään viisaan 3-vuotiaan viisaus aikuisille. Leikin vaan. Mä kysyin häneltä, että minkä neuvon sä antaisit aikuisille, mitä mä kirjoittaisin tähän ukulele, ja hän mietti hetken, 3-vuotias pikkutyttö, ja sanoi, että leikin vaan! Ja se oli musta niin ihana. Niinpä. Mä kysyin häneltä, että mitä oot mieltä, että jos kaikki aikuiset osais leikkiä, niin olisiko mukavampaa olla maailmassa, ja sanoi, että joo. Katsotaan, mitä kaikkea tähän vielä syntyykään. Tämä on yhteisöllinen ilontuoja.